Ipana ja mun tarina alkoi vuonna 1996. Mä olin itse silloin 15 ja Ipana oli just täyttänyt 6. Ja kysyin, että minkälaisia hevosia olisi myynnissä ja etin estehevosta nimenomaan. Ja hän sitten suositteli tulen kattoon tätä, että oli just tullut sinne myyntiin. Ja käytiin sitten koittamassa ja toimi hirveän hyvin. Mä olin itse kauhean kokematon ja osaamaton ja Ipana oli aika raaka kanssa vielä, mutta heti huomasi, että hänellä oli tosi hyvät lahjat ja tatsi siihen hommaan ja meillä synkkasi kauhean hyvin yhteen. Niin tykkäsin sitten kyllä, että ainoa mikä oli, niin mä olin päättänyt, että mä en ainakaan osta tammaa, enkä ainakaan tämmöistä rautiasta valleruskeata, jotka on mun mielestä hirveän rumia. Enkä ainakaan sellaista, jolla on tähti päässä ja 4 valkoista sukkaa. Ja siinä vaiheessa sitten, kun tällainen hevonen siellä karsinassa oli, niin tietenkin oli sitten ihan kauhuissani, että tommosen kanssa ei varmaan tuu hommasta mitään. Mutta kun se hyppääminen sujuu sitten niin hyvin, niin vähän äitiä täytyy kiittää siinä, että äiti sitten sanoi, että koitan nyt näissä muissa asioissa antaa vähän periksi ja ostetaan tää pois. Kun se oli tullut Helsinkiin Hollannista tämmöisessä myyntihevoslastissa, niin Helsingissä se oli mennyt tuntihevoskäyttöön muutamaksi viikoksi ja se oli ollut sitten aika virmakka ja pirtsakka, että se ei ollut siinä hommassa ollut kauhean hyvä, mutta sen sijaan ratsastuksen opettaja siellä tallilla ihastui siihen ja halusi sitten jopa ostaa se itselleen. Hän kuitenkin toisin kuin minä, niin vei hevosen klinikalle ja röntgenkuvat osoitti, että sillä on kaviossa sellaisia luumuutoksia, että se ei tule kestään esteratsastuskäyttöön. Ja se oli sitten siinä kohtaa meikäläisen onni, että ainoa hevonen kun on mulle tullut ilman mitään tarkastuksia, niin on tämä. Ja onneksi näin, koska tosiaan sitten yhteistä aikaa on nyt tähän päivään kertynyt. Vaikka alkuun ei välttämättä tiennyt, että se on niin hyvä, tai se tuli meille kaikille yllätyksenä, ehkä hänelle itselleenkin vähän. Hän on aina ollut niin kuin omasta mielestään muiden yläpuolella ja aina vähän sellainen diiva, että hän on mennyt vähän kisapaikallekin sillä, että se on katsonut muita vähän yläpuolelta, että tulin tänne ja ajattelin pärjätä. Ja niinhän se yleensä on aina tehnytkin. Siinä on kaikki hyvän kilpahevosen ominaisuudet. Vaikka se on aika pieni kooltaan, niin sillä on tarpeeksi kapasiteettia. Se ei ole mikään tekniikkakukkanen, että sillä ei ole mitenkään oppikirjan mukainen tekniikka, mutta sillä on niin suuri sydän ja palava halu ollut hypätä, että se on korvannut sitten ne muutamat puutteet, mitä on ollut. Ipanalla on yksi varsa, joka syntyi silloin jo ennen sen Suomeen tuloa. Sen lisäksi on tehnyt 2 varsaa täällä Suomessa sitten kilpauran jälkeen, joista toinen valitettavasti jouduttiin tosi nuorena lopettamaan tapaturman vuoksi, mutta että toinen hevonen Masa sitten jatkaa toivottavasti yhtä hyvää menestystä kisaradoilla kuin äitinsä. Masa on nyt tällä kaudella 6-vuotias ja toivottavasti meillä on monta hyvää yhteistä vuotta edessä vielä. Ipanan ensimmäinen varsa on ollut ilmeisesti vähän samanlainen tuhkimotarina kuin äitinsä. Se selvisi mulle vasta muutama vuosi takaperin, että se on hypännyt niinkin korkealla tasolla kuin Ateenan olympiafinaalissa. Myös se on aika poikkeuksellista, että tämä hevonen on edelleen 24-vuotiaana pitkän kilpailuhistoriansa jälkeen ratsastuskunnossa ja on mieleltään hirveän pirteä.
se on sellainen hevonen, että sellaista ei tule koskaan enää. Ja mä oon sanonutkin aina, että sen ainoa huono puoli on se, että jokainen päivä, kun sen kanssa on saanut viettää, niin on kokonaisuudesta pois, eikä sellaista päivää tule koskaan enää uudestaan.